Ja moro vaan taas kaikille. Sun on Tero täällä näin voimaparempi.comista sun apuna kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja tänään mä kerron teille, että mikä on niin anabolisin ruoka, mitä sä voit syödä. Ja tää perustuu niin mun omaan käytännön kokemukseen kuin sitten tietoihin, mitä mä oon niin opiskelijalla lukenut tuolta kirjoista ja netistä. Elikkä ennen vanhaa oli tämmösiä pudauslegendoja, kuten Vince Gironda ja muitakin vanhan kouluharjoittelijoita, jotka on syönyt näitä raakoja kananmunia. Ja nää on oikeastaan huomannut sitten siinä, ilman että niillä olisi ollut välttämättä sitä kirjatietoa siinä, että mitä enemmän ne syö näitä kananmunia sitten, niin sitä parempiin tuloksiin pääsee sitten ihan massallisesti. Ja sitten rupeaa huomaamaan näitä korkeamman testosteronin vaikutuksia sitten. Elikkä itsekin muistan, joskus silloin, kun olin nyt nuori, oman isänikin syöneen tuopillisen raakoja kananmunia ja vetäneen sen naamaa. Ja nyt näin vanhempana ja viisaampana voisi sanoa, että ei se ollutkaan ehkä niin tyhmä, mitä se vaikutti syödä niitä raakoja kananmunia. Ja tässäkin se juttu, että meidän kannattaa luottaa näihin tietyissä mielin näihin vanhoihin podauslegendoihin, koska yleensä tämä tiede, varsinkin harjoitteluun liittyen, kehorakennukseen liittyen, tulee aika paljon vuosia jäljessä, jopa niin kymmeniä vuosia jossakin tapauksessa. Esimerkkinä justiinsa tämä, kun kehorakennat on keskittänyt energiaa ja aikaa siihen, että jahdataan sitä pumppia. Eli silloin ei ollut mitään tieteellistä näyttöä vielä siitä, että se pumppi auttaisi varsinaisesti siinä lihasten kasvussa, vaan kaikki oli enemmänkin sitä progressiivista overloadia tai niin. Sitten pyritään lisäämään sitä kuormaa tai settejä, eikä sillä pumpilla ollut niinkään väliä. Mutta nykyään me tiedetään, että se on yksi tärkeimmistä, ei tärkeä, mutta yksi tärkeimmistä tekijöistä sitten siinä lihasten kasvussa. Mutta tiede tosiaan seurasi tässäkin asiassa sitten perässä huomattavan ajan. Yes. Ja kananmunista semmoinen juttu, että vaikka siinä onkin lähes täydellinen aminohappoprofiili lihasten kasvatukseen, niin kuitenkin se anabolisin vaikutus siinä kananmunasta saadaan kuitenkin siitä keltuaisesta. Ja se johtuu siitä, että siinä keltuaisessa on hyvin paljon tätä hyvää kolesterolia. Ja sitten siinä on myös vitamiineja ja kivennäisaineita, mihin mennään tuossa vähän myöhemmin, jotka auttaa sitten myös siinä lihasten kasvatuksessa ja varsinkin just tämän testosteronitasojen optimoinnissa tai muiden anabolisten hormoneiden kropassa. Yes. Ja tämä käy oikeastaan järkeensä siinä mielessä, jos me mietitään, niin siinä koko kananmunassa pitäisi olla kaikki tarpeellinen ravinto, että tästä munasta voi sitten kuoriutua tämmöinen tipunpoika, josta kasvaa sitten kokonainen kanaa. Koska suurin osa meistä se on kananmunia, eikä sitten rutsinmunia. Epäilen, että muissakin munissa voisi olla ihan hyvät ravintoprofiilit, mutta en tiedä tarkemmin, joten pystytään näissä kananmunissa nyt. Yes. Eli kuten tuossa sanoin, niin kananmunan keltuaine sisältää hyvää, eli HDL-kolesterolia. Ja tämä HDL-kolesteroli on semmoinen, se on meidän kehossa erityisen tärkeässä osassa näiden anabolisten hormoneiden tuotannossa, kuten testosteronin ylläpitämisestä ja sitten sen mahdollisesti nostamisessa, jos meillä ei ole tarpeeksi sitä ravinnosta saatua. Yes. Kananmunassa on myös hyvin paljon seuraavia ravintoaineita. Siinä on seleeniä, jodia, vitamiineja kuten K2-vitamiinia, A-vitamiinia, E-vitamiinia, D-vitamiinia sekä useita B-vitamiineja. Sekä siinä on myös koliinia ja siinä on myös paljon sinkkiä. Vitamiinit A, D, E ja K2, kaikki on auttamassa siinä testosteronin tuotannossa. Jos ei pelkästään vaikka sen kolesterolin läsnäolo siinä kananmunassa tarpeeksi hehkuta, joka on siis suorastaan se testosteronin rakennusaine meidän kropassa, niin nämä vitamiinit ainakin sitten. Eli mä sanoisin, että kananmuna on oikeastaan, se on melkein kuin multivitamiini ilman C-vitamiinia luonnollisessa muodossa. Yes. Sitten siinä on myös koliinia, joka auttaa stressihallinnassa ja alentaa kortisolia. Eli jos meidän kortisolitasot on liian korkealla, niin tämä haittaa meidän testosteronituotantoa. Eli stressi heikentää meidän testosteronituotantoa meidän kropassa ja laskee testosteronia. Eli tämä auttaa sitten sen hallinnassa. Ja sitten siinä on myös jodia ja seleeni, jotka myös auttaa sitten testosteronituotannossa. Siinä on B-vitamiini, jotka on siis erityisen tärkeitä niin mies,
miehen niin tota, seksuaalihyvinvoinnin kannalta. Ei, kaiken kaikkiaan niin tota, kananmunat on lähes niin tota, täydellistä ravintoa lihaksen kartoituksesta ja hormonitasapainojen niin tota, balansoinnisesta kiinnostuneille luonnollisin keinoin. Ja sitten sanotaanko myös, vaikka sä käyttäisit tätä ulkopuolisia apuja suoraan testosteronia, niin nämä kananmunien syöminen tai kolesteroli siinä oikeastaan vaan auttaa suakin sitten niin tota, tämän testosteronin niin tota, hyväksikäyttämisessä kropassa. Eli kaikille on erittäin hyvä ja etenkin miesten terveydelle kannalta. Yes. Parhaan hyödyssä saat tosiaan siitä, kun sä tota, kypsenät valkuaisen, koska niin, tota, oliko se nyt noin 50% sitä valkuaisen proteiinista vaan imeytyy, jos sä et kypsenä sitä ja sun menee tosi paljon hukkaa sitä. Ja näin kannattaa tehdä, koska siinä valkuaisessa ei kuitenkaan hirveästi mitään vitamiineja tai tämmöistä. Sä haluat syödä oikeastaan sen vaan sen proteiinin takia suurimmaksi osaksi. Ja näin sä saat sitä eniten irti. Mut sit taas keltuaisessa, koska siinä on sitä kolesterolia ja vitamiineja, niin näitten niin tota, käyttöönotto niin tota, vähän huononee, kun se kypsennetään. Ja sitten niin tota, niitä vähän häviää siinä kypsennysprosessissa. Et jos mahdollista, niin kannattaa keltuainen syödä aina raakana. Tai sitten niin tota, mahdollisimman vähän kypsentää. Eli jos ajattelet, että sä niin paistat vaikka munia pannulla, niin jätä se keltuainen vähintään löysäksi siinä, niin näin sä säästät vähän enemmän ravintoaineita siinä. Itse tykkään vedellä noita keltuaisia ihan täysin raakana, eli mä rikon niitä vaan lasiin. Mä laitan siihen pikkusen hunajasekaan, että se tulee vaan parempaa ja vähän niin tota, mantelimaitoa. Ja mä vetän sen huiviin sen. Helposti menee 10 keltuaista niin kuin yhdellä huikalla alas. Että voi olla vähän tottumista siihen. Joku voi vetää blenderin kautta banaanin kanssa, niin sitten tulee vähän syötävämpi. Mutta kaiken kaikkiaan aivan erinomaista ravintoa. Kananmunan valkuaista käytetään aika lailla niin tota, sitä standardina niin kuin proteiinin imeytymisessä, koska se on hyvin saatavilla oleva. Oikeastaan ainoa proteiini, mikä imeytyy sitä paremmin, on heraproteiini, mutta se on vähän prosessoitumpaa. Joten mä sanoisin, että valkuaine on melkeinpä se paras proteiinilähde, mitä me saadaan ravinnosta luonnollisesti. Joo, mutta ei tähän videosta niin pitkään. Siinä tulee oikeastaan kaikki perustelut siihen, minkä takia mun mielestä kananmuna on se kaikista anabolisin ruoka, mitä sä voit syödä. Se kasvattaa lihasta, se on tämmöinen rakennusaineita. Se nostaa meidän luotaista testosteronarvoa, siinä on paljon vitamiineja, miinus sitten se C-vitamiini. Siinä on sinkkiä. Sinkkipuutos on niinku suoraan niin viitannollinen siihen, että jos meillä on alhainen testosteronitaso ja meillä on liian vähän sinkkiä, niin sitä nostamalla me saadaan luultavasti taas jonkun verran edes nousemaan. Tämän lisäksi magneesiumia pitäisi saada ruokavaliosta jieniä, mutta kaiken kaikkiaan helvetin hyvä pakkaus. Joo. Ei mitään, tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa, että niin tehnyt, jos ei kysymyksiä, niin jättäkää kysymyksiä ja tota... Ei mitään. Hyvää tulevaa vuotta 2018 ja nähdään ensi kerralla. Moro!